Mun mielestä tervehtiminen on sen takia erityisen tärkeää, että siinä osoitetaan toiselle, että huomataan ja nähdään hänet ja että halutaan olla hänen kanssaan tekemisissä ja toivotetaan niin hänet tervetulleeksi. Mua on aina viehättänyt semmoinen vanha tapa, että tervehtiessä nostetaan hattua. Sen takia mä hommasin tämmöiset knallihatut ja koitin keksiä niillä mahdollisimman monta erittäin hauskaa tapaa tervehtiä toista. Ja nyt kun koronavuonna, niin tämmöiset perinteiset tavat tervehtiä, niin kuin vaikka kättely tai halaaminen ei ole ollut mahdollista, niin pitää keksiä uusia hauskoja tapoja. Ja mä oon koittanut oikeasti miettiä tämmöisillä knallihatuilla tosi monta jotenkin semmoista mukavaa ja jotenkin sympaattista tapaa tervehtiä. Ja siinä voi käyttää yhtä, kahta tai vaikka kolmea knallihattua. Mä aika usein aloitan mun esityksen tämmöisillä tervehdyksillä. ja mä huomaan, että ihmiset jotenkin tykkää siitä tosi paljon. Että siinä on jotain semmoista todella sympaattista ja jotenkin semmoinen, että siinä tervehtimisessä on nähty vähän vaivaa, kun sitä on kehitelty. Ja näissä niin kuin hattujonglerauksissa se juttu on tavallaan, että aika nopeasti löysin sen, miten se hatun saa heitettyä tai pyöritettyä kerran päähän. Mutta se juttu onkin se, että sen saa niin joka kerran, niin sitä mun piti harjoitella todella paljon.